Moi, mä oon Reetta ja tää on Porin lähikirjastoyhdistyksen kirjavinkki. Ja mun täytyy nyt kirjavinkata semmonen kirja, jonka mä itse luin joululomalla. Ja se on Rutger Bergmanin Perimanin kirja Hyvän historia. Ja tää on semmonen kirja, että kun tää lukee, niin haluu heti suositella kaikille mahdollisille tutuille ja kavereille, että lukekaa te myös tämä. Että pääsee puhumaan tästä ja pääsee vaihtaa mielipiteitä, pääsee niinku puhumaan siitä, kuinka älyttömän hieno ja hirveän paljon kaikkea avaava kirja tämä on. Mä löysin tämän kirjan sillä tavalla, että tästä oli juttu lehdessä. Ja siinä kerrottiin, miten tämä kirjailija oli, yksi lähtökohta kirjan tekemiseen oli se, että hän oli alkanut miettimään tätä William Goldingin kuuluisaa kirjaa Kärvästen herra, joka siis kertoo näistä koulupoista, joka haaksi rikkoutuu autiolle saarelle ja sitten se menee ihan hirvittäväksi. Ne lähtee taistelee keskenään ja muodostaa heimoja ja poiki kuolee ja se on tosi raadollista ja kauheata. Ja sitä on pidetty julkaisemisestaan lähtien semmoisena kirjana, joka tietyllä tavalla niin kuin paljastaa ihmisluonnon. Että tällainen ihminen on, kun vähän pintakiillettä poistetaan, niin sieltä paljastuu alta tämmöinen peto. Ja tämä Rutger Bergman lähti niinku kyseenalaistaa tätä, että pitääkö tämmöinen oikeasti paikkansa. Se halusi löytää, löytyykö jostakin maailmasta tämmöinen oikea Kärpästen herratapahtuma. Ja kävikö siinä tosiaan näin? Ja se löysi tämmöiset koulupojat, jotka oli haaksirikkoutunut yli vuodeksi autiolle saarelle. Ja sen sijaan, että niistä olisi tullut raadollisia petoja, jotka lähtee taistelemaan keskenään, ne oli elänyt oikein hyvässä yhteistyössä, auttanut toisiaan, hoivannut toisiaan, jos yksi oli tullut sairaasta, yksi oli katkaissut jalkansa. Ne oli perustanut kasvimaa, ne oli pelannut tennistä, ne oli laulanut ja tehnyt soittimia. Ja hän oli sitten tavannut myös nämä pojat ja heidän pelastajansa, joka oli löytänyt heidät sieltä autiolta saarelta. Ja tämä kirja kertoo kymmeniä tämmöisiä tarinoita ja analysoi tutkimuksia, joita ollaan tehty, joista tuloksena tavallaan loppupäätelmänä on tullut tällainen, että ihmiset tekee pahoitekoja tai että ihmiset niin kuin helpommin lähtee tekemään tämmöisiä, ihmiset niin kuin tekee toisilleen pahaa. Ja tämä kirja analysoi niitä, miettii, miten ne päätyy tähän lopputulokseen, pitääkö se paikkansa ja löytää niin kuin tietyllä tavalla se sen aivan käänteen tekevän. Tämä heti alussa sanoo, että tämä kirja käsittelee vallankumouksellista ajatusta. Se on idea, joka on ollut vallanpitäjille ahdistava jo vuosisatojen ajan. Niin uskonnot kuin ideologiatkin ovat vastustaneet sitä. Media ei juuri siitä kerro, ja historia tuntuu kaiken aikaa kieltäneen sen. Ja kuitenkin on kyse ideasta, jolle löytyy perusteluja lähes kaikilta tieteenaloilta. Evoluutio tukee sitä, jokapäiväinen elämä vahvistaa sen. Koko idea liittyy niin tiiviisti ihmisluontoon, ettei sitä usein edes huomaa. Jos rohkenisimme ottaa tämän idean vakavasti, se voisi käynnistää vallankumouksen tai jopa kääntää yhteiskunnan päälaelleen. Ja kun sen todella sisäistää, se voi jopa olla lääke, joka mullistaa koko elämän ja jonka jälkeen maailmaa ei enää katso samalla tavalla. Mikä tämä idea oikein on? Että useimmat ihmiset ovat kunnollisia. Ja tämähän on aivan ihana idea. Ja tässä kirjas Rutger Bergman todistaa uudestaan ja uudestaan, että näin todella on. Ja pohtii sitä, että miksi me ajatellaan, että näin ei ole. Että tässä alussa kertoo myös tämmöisestä Groningerin yliopiston sosiaalipsykologian professorista Tom Postmanista, joka vuosikausia ajaa esittänyt opiskelijoille sama kysymyksen. Lentokone tekee pakkolaskun ja murtuu kolmeen osaan. Matkustamo täyttyy savusta. Kaikki siellä tajuavat, että heidän on päästävä ulos. Mitä tapahtuu? Planeetalla A matkustajat kysyvät toisiltaan, ovatko he kunnossa. Apua tarvitsevat saavat etusijaan, ihmiset ovat valmiit uhraamaan henkeensä, jopa ventovuorovieraiden vuoksi. Planeetalla B kukin huolehtii vain itsestään. Paniikki saa vallan, ihmiset potkivat ja tönivät toisiaan, lapset, vanhukset, vammaiset jäävät muiden jalkoihin. Kysymys kuuluu, kummalla planeetalla me elämme? Ja tämä Postmas kertoo, että arvioisin, että noin 97% uskoo meidän elävän planeetalla B. Mutta käytännössä elämme oikeastaan aina planeetalla A. Eikä ole merkitystä, keneltä kysytään.
Ei ole merkitystä, onko ihmiset vasemmistolaisia, oikeistolaisia, köyhiä, rikkaita, kouluttamattomia, oppineita. Ne kaikki olettaa, että maailmassa me ihmiset ollaan pahoja. Ja useimmiten, kun asiaa tutkitaan, kun katsotaan oikeita tapauksia, kun katsotaan vaikka oikeita katastrofeja. Me voidaan katsoa katastrofielokuva ja olettaa, että vaikkapa Titanicin ihmiset juoksi hulluna ja kyynärpää taktiikalla yritti päästä pelastusveneisiin. Ja tosiasiassa Titanicilta pelastuneet kertoo, että kaikki oli hirveän rauhallisia. Ehkä tavallisin lause, mikä kuului, oli, että olkaa hyvä, menkää vain ensin. Ja tämä on hirveän ihana, valaiseva, valaistunut ajatus ja oivallus. Ja tämä kirja on sellainen, että tämä on tietokirja. Ja tässä on hirveästi asiaa ja hirveästi tietoa. Mutta tämä on ihan ahmasee, tämän vaan haluaa lukea. Ja sen jälkeen haluaa, että kaikki tutut lukee tämän myös. Mä jonotin tätä ensi kirjastossa, koska tässä on lainausjono. Ja sitten mun oli ihan pakko ostaa tämä itselleni, että mä voin lainata tätä omaa kirjaani kaikille tutuilleni. Lukekaa Hyvän historian. Tämä on hieno kirja.